katsotaan kuka on se onnellinen. Ja näin vihreä lippu on Happy Power, Albert Oomen. Pikkusen oli levottomasti. Mutta joka tapauksessa Happy Power, Albert Oomen, full. Vähän oli levoton tuo lähtö, siinä haettiin pikkusen tuota oikeaa ajolinjaa, mutta hienosti se sieltä löytyy. Happy Power, Albert Oomen, full. Joo, tää on nyt pulpulin päivää tällä hetkellä, mutta kyllähän se siitä sitten muuttuu, kun päähdetään tuohon toiseen, niin kovaa tulee olemaan, ihan varmasti. Eli saa nyt sitten 6. pulpul peräkkäinen sellainen. Eli Albert Oomen. Ja Happy Power, ei ole Happy vaan Happy Power, en tiedä mikä tuo Happy Power on, mutta nähtävästi jotain tekniikkaan liittyvää viittaavaa hommaa. Eli Albert Oomen, Netherlands ja full. Kääntäkää se parempi puoli tuonne helikopteria. Ei käänny toisinpäin, sulla on selkä on paljon rikkopi. Ja näin, countdown Matti Herlevi. Ja 90-36, 90 meters, 36 centimeters. Vedosta aina pisimmästä vedosta 90-36. Extreme Temptation. Niin. Alkalaisen 91-39, 91-39 centimeters. So far the first. Politiikkaa. Ja seuraava 91-39, siinä on kohdetta. Mitti en 39, det är målet. Åtminstone. Mika Karlskada, John Deere. Yksi 41, 2 senttiä. 91-41, 2 centimeters ahead. Ja nyt hyvät ystävät, ja nyt sitä kannustusta tarvitaan. Ei muuta kuin käsiä ylös ja nyt toivotaan parasta. Doris ja Jaana Herlevi lähtee sieltä hetken kuluttua. Kun savuavustinta silloin lähdetään. Ei muuta kuin isoa kättä joka ikinen nyt Jaanalle. Ja meillä lähdetään tulemaan, antaa tulla! Kaikki muuta kuin vauhtia! 87, 98, 87 and 92. Eli 9141 on kova sana vielä. Kuin vaan. Jonoin lähtee Diesel Rosa sieltä, eipäs lähdekään. Elikkä otetaan uusi mutta. Fossel lähtee toivottavasti liikkeelle.
83-25 Diesel Ross. Ja sitten Countdown Matti Herlevin kuskaamana 936 on tällä hetkellä kolmantena. Siinä tämänhetkinen järjestys, mutta muuttuu minkälaiseksi se nähdään. Siitä ei nyt oteta kantaa suuntaan eikä toiseen. Jännäks menee. Happy Power seuraavana. Ja Kärkkö kyllä on saanut aplodinsa. Näytti taas hänenkin osaltaan hyvä. Mutta nyt varmasti paulun vaihdeistaminen tuo sen paikan sen verran nopeasti eteen tuossa, että se tuo sitten hankaluuksia heti päästä oikeastaan hyvin auki ja sitten vaatisi todella rutkasti voimaa. Tänään tosiaan vaunun lähtöpaino on yli 20 tonnia. Joo, ja vielä on kadoksissa, tai ei kadoksissa vaan on löydetty yksi kännykkä autona vai näin. Olen lavetin eteen. Ja lippu odottaa tuolla 91 metriä 41 senttiä tuolta lähtöpaikasta. Nomen est omen. Näin menisi juuri sanoa. Roomalaiset nimi on ennen. Happy Power! $90-16, 90 meters, 60 centimeters, Happy Power. Eli todetaan samalla, että Happy Power jää tänne podiumin ulkopuolelle, sillä asialle ei voi mitään, mikä on mielestäni konstaterat Happy Power lämnar utanför podiet. Han är någonting åt mera åtminstone, inte han har någon annan heller. Men en väldigt fin prestation. Albert Åmen, Netherlands, Happy Power. Ja 20 senttiä tuosta kolmossijasta toistaiseksi. Siellä on Matti Herlevin Countdownilla 90-36 ja nyt Happy Power 90-16 neljäntenä tällä hetkellä. Mennään katsoa, jos ehditään tuosta, tai saadaan mahdollisuutta tuolta Albert Åmenilta. For the moment 20 centimeters from the third place. What kind of feelings does that bring you? I'm very happy with this place. It was a good run. Very happy. Hän on erittäin onnellinen, oli hyvä veto, tekee miehen onnelliseksi. Ja jos mies on onnellinen, me tehdään näitä vielä enemmän onnellisiksi sillä tavalla, että me annetaan sitten suositusosuuksia Happy Power. Albert Åmen siis tyytyväinen omaan suorituksensa. Hyvä veto, tyytyväinen tähän omaan suorituksensa ja silloin hän hyvillä mielellä voi lähteä sitten kohden kotimaata ja toivottavasti myöskin hyvillä mielellä sitten tässä tapahtumassa täällä Suomessa. Ja varmasti onkin täällä järjestelyt ovat pelanneet aivan vimpaan päälle. Sitten niin Stangard Blöbaan Piira ja Blöbaan Piirassa muistellaan se, että vauhtia piisas ja vetoa. Lähdetään ja kolmossia 90-36 kärkisiä 91, 41. Sitten päätyi 84, 54, 84, 54. Kuujalkaliksi, missä Hansika? No, Sylvester Sallonen. Tarvitsemme huono. Mutta katsotaan. Nyt jännätään, mitä tekee Flapyy. Tulos 95, 38, 95, 38, and Rocky number 1, so... Tää on aika hyvä tulos, mikä sanoo terve ja kiinni paikka.
Ja näin John Deere 2 siellä valmiina ja näin sitten laitetaan liikkeelle. ...84, 89, 84, 89, John Deere 2. Ja näin hyvät ystävät, Sigma Power, Pekka Herlevin. Ja nyt kyllä sitten peukut pystyy, isot varpaat pystyy, kaikki mahdolliset. Meidän viimeinen valttikortti Euroopan mestaruus Suomen tässä luokassa. Katsotaan miten se käy. Vihreä lippua Pekalle näytetään. Ja sitten ansaittuja aplodia etukäteen. Eli tässä on meidän aina valttikortti. Ja näin nyt hyvät ystävät, nyt se jatkaa. Sigma Power, Pekka Herlevin liikkeellä. Nyt on Sigma Power Pekka yritykset näin kuuluu. Voitto jollekin muulle, Pekka Herrevelle. Hienolta. Näytti hienolta. Ensimmäinen todella vauhdikkaasti ja nyt sitten mentiin Sigma Powerilla tällä kertaa näin. Ja näin, Sigma Power. Ohjattaa tuonne lopettaa vetämään. 95 ja 38 on tuo Sähköinen ja Ricky Power matkalla. Ja kauppaa 50. 154, 48, 42. 54, Tää nyt sitten on tää Neighbors Nightmare, on se naapureitten vaivaamassa kansakilpailijoiden selviää tässä Neighbors Nightmare DN. Maaraton Lannen, eli se Meikkielainen, ja se oli se. Ja nää Neighbors Nightmare liikkeellä. Ja tuntuu siltä, että samaan hinnoitaan jatketaan tässä sitten OK-kilpailuun. Kyllä, jo meillähän on tosiaan yksi luokka vielä ajamatta ja siellä saadaan sitten jälleen meteliä taivaalle. Ja nyt on markkinoilla 3 kappaletta huomaatko? Joo, tuo A63 ja tuo vähän pienempää ja mä en sano tuolla valtavan puolta. Niin, onko tuo pieni yritys käsissä, ei joku haikutti. Nimenomaan. Rechtsreizer. Oude dame. Geeft niks. Wel een hele mooie benen. Daarom, die met de tas. Even inzoomen. Zijn we opgesteld, de zieke gekken. En al wat jij opneemt, dat ik dat tegen een bedrag. Geeft niks. Hier in het park, dan moeten ze zijn. Daar lopen ze. Dan lopen ze gewoon los. Links. Zit er iemand achter mij? Geeft niks. Mag niet links. Daar, been. Ja, Arjan, we zitten ver.